vesi on vaan niin liukas tuolla, kun sinne kellutaan. Joo, kyllä. Se on tosiaan semmoinen. Tuosta moni kysyy tuosta lautasta. Eilettä kun veettiin niitä pyöräilijöitä, niin että kun iluja se menee, paljonko se vaikuttaa, kun tämä oikein kovasti vettä. Niin. No niin, Marskin majalla ollaan ja se on ruokka taas. Nopeasti tultiin salmi ylittää tuosta niin, että heilattaa. Ja nyt ei pitkään. Tuo mukaan ei saada nyt tässä loppumatkalla, niin on aivan loistava. Ja ne kivasti. Ja tämmösiä.